Una la trabajo acá y digo, es herra misma, diré. No, bien, hago cuanto con... Sí, también. No, bien, melkein vuoden verran. Mä olin sairaalassa melkein sen koko ajan, noin yli 10 kuukautta. Ja mulle lääkärit sanoi, että mä olin siis kokonaan tähän kainalonissa aika halvaantunut. Ja lääkärit sanoi, että koskaan sä et enää kävele. Että sun tuomio on olla siellä halvaantuneena, sun täytyy hengittää hengityskoneen kautta. Et me emme voi sua mitenkään auttaa. Kaikkea me olemme tehneet, mulle on tehty niin paljon. Ihan kaikenlaista se oli. Mä olin ihan kaikennäköisessä myllytyksessä siinä hoitosuunnitelmissa. Yritettiin kaikkea, mutta mikään ei auttanut. Ja näin mulle sitten sanottiin, että tämä on nyt sun tuomiosi, että sinä olet siellä sängyn kohdalla ja hengityskoneessa. Ja sitten mä illalla pyysin, että viekää mut puhelimeen ja teivät mut pyörätuolissa. Ja mä soitin eräälle pastorille ja hän ihan lyhyesti rukoili mun puolesta. Sitten hän sanoi siinä lopuksi, että Jeesuksen Kristuksen nimi on kirkastuva tässä asiassa. Ja seuraavana aamuna mun mies tuli katsomaan mua. Ja silloin kun olet halvaantunut, sä et tunnista sinun raajoja. Niitä ei tunne ollenkaan. Ja mäkään en tunnistanut koko alaruumista ollenkaan. Ja seuraavana aamuna hän tulee mua katsomaan päivällistunnin aikaa. Ja siinä mä yksi, kaksi tajuan, että mähän tunnen mun jalat. Sitten mä sanoin hänelle, että autat samaa sängystä. Että jos mä pääsenkin kävelemään. Hän epäuskoisena, hän ei ole uskossa eikä mitään epäuskoisena se antaa ihmeissä, ettei vaan kukaan näe, mitä täällä touhutaan. Ja... Niin mä nousin seisomaan siitä ja täydellisesti oli parantunut. Kaiken kiitoksen ja kunnian anna Jeesukselle Kristukselle. Hänen haavoinsa kautta minä olen parantunut. Ja meillä kaikilla on sama mahdollisuus. On sairaus mikä ikinä vaan. Meillä on totisesti ihminen. Hänen haavoinsa kautta. Kaikki kiitos kunnian Jeesukselle Kristukselle. Mulla oli myös tuhoutunut kaikki mun hermoradat. Ja se oli... Mulla oli selkäytimessä se joku sairaus ja mun veressä, se oli kaikkialla ja se vaan tuhosi mua koko ajan pikkuhiljaa, että mä en ehtinyt vaan, keuhkot ei vielä ehtinyt mennä ja ne olisi ihan kohta mennyt, koska se oli tässä kainaloissa saakka. Kaikki, mä olin kaikki parantunut, kaikki, mun hermoradat, kaikki yhdessä hetkessä. Kiitos Jeesus, se on tosi. Saanut tämän Linnean tähän työkumppaniksi ja ne on kyllä tosi hauskaa. Eikö Herra ihmeellinen, minkälaisia ihmeitä hän tekee? Ja mä voin sanoa, että tämä aika nyt, mitä mä tulin tänne, että se mitä Herra lupasi, niin se todella on tapahtunut. Kun hän sanoi, että tämä on se herätyksen alku. Minä en tiedä, missä se loppu on. Mutta no, Sion oli ensimmäinen kokous, jossa mä olin. Ja Herra siitä ja australaisi ilmoitti palvelijoitensa kautta, että ensimmäinen kokous, mihin sinä menet, niin se on oleva yksi niitä herätyksen pisteitä. Ja hän tulee tekemään siellä tällaisia parantumisihmeitä ja pelastamaan sieluja. Ja niinhän täällä viime kerralla muuten pelastukin sieluja. Pelastui paljon nuoria ja muun muassa, jos täällä on eräs muslimileiri, niin hänkin pelastui. Hän oli nähnyt edellisen yönä unen. Että hänen pitää mennä sellaisen kirkkoon, jossa on lava, tämmöinen puhujalava ja pieno ja kuoro laulaa. Ja on sitten varmaan kovin vaikea löytää helmontayhteisöstä. Ja sitten joku soittaa viulua. Ja kun hän menee sinne eteen, niin Jeesus kävelee häntä vasta esittelee itsensä. Ja sanoo, että sen täytyy pelastua. Mä katselin häntä tuossa edessä, tuo oli kyllä suomalainen tuoli, oliko hän Irakista vai Irakista. Niin hän sinne kärsivällisesti odotti vuoroa, meillä kaikesti 2 tuntia tämä
siunaus, samoin kuin nämä nuoret odottivat vuoroa. Siis ajatellaan, että joku odottaa pelastumista, tämä ei ole ihme. Ei tarvitse laittaa hartioita tuonne ovelle, jotka estää, että ei saa karata, ei saa karata. Ja ei tarvitse toimia kuin huutokauppamies, että ensimmäinen kerta marot syö ja sitten miettiä kolmas kerta. Niin helvetin tulet polttaa ja neljäs kerta niin vielä uhkailee ja sitten telosta tulee aina ihan vapaaehtoisesti. Tämä ei ole jotakin. Ja tämä neiti sitten odotti vuoroa ja kertoi, että hän oli, kaikki elementit oli ihan oikein täällä. Tässä oli rava ja piano ja kuorokin oli, mutta hän oli hätääntynyt, onko hän väärässä kirkossa. Voi viulu puuttu. Kunnes sitten eräs näistä laulajista otti viulun esiin ja helpottuneena huomasi, että onhan oikeassa paikassa. Nyt puuttuu vaan se Jeesus. Ja se Jeesus tuli sen jälkeen, niin tämä on jo jotakin. Herra unessa puhuu ihmisiä. Ja mä uskon, että tämä on semmoinen ihmeellinen ilta, koska viime yönä mulla oli myös uni tästä seurakunnasta. Että Herra sanoi siinä unessa, että se oli täynnä ja hän tulee tekemään ihmeitä tänä iltana, hän tulee parantumaan. Eli ota oikein nyt itsellesi se. Ja jotakin muutakin on tapahtunut tässä, kun mä oon kiertänyt tätä Suomea eri paikkakunnilla, niin jokaisessa seurakunnassa on ihmeitä tapahtunut. Ja sairaat on parantunut. On jotain aina aikaisemminkin parantunut, mutta nyt entistä enemmän. Ja Herralla ei ollut tämmöisiä pikkusairauksia, isoja sairauksia, kaikki on samassa kategoriassa. Olkoon se sitten varpaan kivistystä tai kynneniputusta tai syöpä tai mikä tahansa, niin Herra on voimallinen parantamaan. Ja mä asun semmoisen vanhan evankelistan luona, silloin mä olin täällä Helsingissä, ja mä muistan hänen näkynsä 40 vuotta sitten, ja hän kertoi sen mulle ja sanoi, että lopun aikana tulee tapahtumaan näin, että ihmiset sanaa kuunnellessa penkissä parantuu. Ja sitä hän haluaa vielä nähdä. Hän täyttää 80 ja ei tässä varmaan paljon aikaa ole. Ja kun mä otin tuolla laukaus, meillä on aivan ihana seminaari siellä, niin siinä pyysin niin ihmisiä todistamaan, mitä on tapahtunut tämän viikon aikana, niin siellä monet nousivat, että sanoivat, että kukaan ei rukoillut heidän puolestaan, niin tuossa penkissä parantuu. Huhuu! Eikö ole ihmeellistä? Niin nyt mä autan. Eli toisin sanoen pidäkää kiinni siitä, mitä Herra on teille antava. Et kuunnelkaa ja ottakaa se Pyhän Hengen tuli tei itseenne. Et mehän ei olla vain penkin kuluttajia, että siinä on meidän pekun kuva, vaan jotakin täytyy todella tapahtua. Täytyy lähteä liikkeelle ja ottaa ensin se palo. Et mehän ollaan tulesta synnytettyjä eikä olla tuhkaläjiä, eikö niin? Ja me ainakaan olla tuhkaläjiä. Mä lukisin teille ensimmäisenä niin Filippiläiskirjeestä 1, jakeet 22 ja 23. Ja siinä Paavali toteaa, sillä elämä on minulle Kristus ja kuolema on voitto. Mutta jos minun on eläminen täällä lihassa, niin siitä koituu hedelmää minun työlleni. Ja silloin en tiedä, minkä valitsisin. Ahtaalla minä olen näiden kahden välissä. Halu minulla on täältä erota ja olla Kristuksen kanssa, sillä se olisi monin verroin parempi. Eli 24 sanoo, mutta teidän tähtenne on lihassa viipymiseni tarpeellista. Eli mä niin kuin hoksasin tämän yhtäkkiä, että Paavelilla oli valta valita. Hänellä oli niin suuri auktoriteetti, että hän saattoi valita, että lähteekö hän heti tästä tuonne Kristuksen luokse vai jääkö hän tänne. Kuinka moni meistä olisi valinnut vähän päinvastoin? Mäkin varmaan olisin voinut haluta tuonne taivaaseen. Mitäs mä täälläkin kumpelittimassa, eikö niin? 99% varmasti ihmisistä valitsi, että mennään suoraan tuonne taivaaseen. Mutta Paavali sielujen tähden halusi valita tämän lihassa olemisen täällä näin. Ja tästä auktoriteetista vielä, että Paavali ei pelännyt kuolemaa, ei hän pelännyt vankilaa, ei hän pelännyt vainoja. Että se oli niin kuin hänen ja Jumalan välinen asia. Että mitä he päättävät. Heillä on sopimus keskenään. Meillähän on liitto Jeesuksen Kristuksen kanssa. Ja Paavali sanoi, että minä ja Jumala työskentelemme tämän asian hyväksi. Eikö ole kiva? Me ollaan katsottu työkumppaneita ja puheillaan tässä niin kuin, työpöydän ääressä, että briefataan, mitä tänään tehdään ja niin päin pois. Ja sitten kun olemme tehneet päätöksemme, niin sinun täytyy tietää keisarin ero. Mihin tulokseen me olemme tulleet? Hän laittoi keisarinkin hänen tassujensa alle. Eli keisari
joutui tekemään sitä ja kuuntelemaan Paavalia, mitä hän oli päättänyt, mitä hän ja Jumala oli päättäneet. Ja tässä oli tämmöinen niin kuin auktoriteetin voima, joka lähtee yliluonnollisesta viisaudesta ja Jumalan vanhuskauden täydellisesti ymmärtämisestä, sillä vanhuskaus sisältää kaiken. Se sisältää parantumisen ja vapautumisen ja kaikki sairaudesta ja parantumiset, mentaaliset parantumiset, kaikki mitä se on. Huolehtimisen, Jumala huolehtii. Et se on ihan kuin koko paketti. Ja teille on tarjottu se sillä hetkellä, kun te olette tulleet pelastuneeksi. Ja mä todella toivon, että ihmiset ymmärtäisi, mitä vanhuskaus on. Silloin kun mä tulin uskoon, niin mä ajattelin, että mikä uskas vanhuskaus, minä ymmärrän näitä tämmöisiä asioita. Se tuntui niin kummalliselta sanalta. Mutta nyt mä vastaan ymmärtänyt, että kuinka, että se on oikeastaan luottamusta Jeesukseen Kristukseen. Mä vaan lepään siinä, mutta te yrittää, että potkia ovia auki. Niin se vaan tapahtuu. Sillä Jumala jo aikojen alussa on suunnitellut mun elämäni. Niin miksi mä sitten huolehdin siitä? Hän on laittanut enkelit mun ympärilleni tiettyihin tarkoituksiin taistelemaan mun asioitteni puolesta. Usein me vaan hosutaan ja hypitään tuolla ja ihmetellään että, ja luulee, että me omassa voimassa me saadaan tehdä jotakin. Ja kun Paavali se Siilas oli vankilassa, niin hän alkoi tulistamaan Jumalaa. Eivät he siellä kiukutelleet, että kun tässä nyt täytyy olla ja kakkua tästä täytyy nauttia. 30 vuotta tai jotain, niin kun he ylistivät, niin heillä oli tällainen auktoriteetti, että vankilan perustukset vapisivat. Ja kaikki ovet lensivät auki. Ja kirkkaus laskeutuu vankilaan. Siis Jumalan kirkkaus. Mitä Jumalan kirkkaus on? Se on läsnäoloa. Jumalan läsnäoloa. Ja tässä auktoriteetissa, niin se oli niin suuri, että se oli Rooman imperiumin ylitse. Huomatkaa, ensimmäinen lahja, mitä saatte Jumalalta, on auktoriteetti. Kuinka moni teistä tietää se? No eihän minulla mitään. No sinä, se on hyvä. Yksi ainakin tietää. Ja tämän seurauksena vanginvartija ja hänen perheensä tulivat uskoon. Ja Paavali ja Siilas menivät saarnaamaan muille. Eli Jeesus sanoi, Jumalan kuningaskuntaan kaikkialle, minne opetuslapset menevät. Se on kaikkialle, minne sinä menet. Mulla ei ole mitään pelkoa. Kun mä menen tuolla Filippiineillä ja Tyynen valtameren saarille, mä aina pyydän, että Herra, anna mulle sellainen paikka, mihin kukaan muu ei halua mennä. Ei siellä kyllä ruuhkaa ole. Monet kysyy multa, että silloin kun mulla on Ranskan keikka, että ottaa mut mukaan, niillä on sellaiset kuvitelmat, että mä siellä Pariisissa vaan kahvia juostentelen ja muotitaloissa pyöriskelen ja se on sellainen turistimatka. Mutta kukaan ei kyllä ei koskaan tule kysymään multa, että pääsen sinne kaatopaikalle. Sinne ei ole ruuhkaa. Ja mä olen saarilla ja näissä jätekaupungeissa ja hautausmailla, missä nämä köyhät lapset asuvat ja näitä slummikaupunkeja, niin en mä ole koskaan törmännyt näihin suurin amerikkalaisiin saarina. Yksikseni minä siellä hillu. Ei vähän ole ruuhkaa. Ei tarvitse liikennevalioa siellä. Eli tästä mä vaan haluaisin puhua, että kun kaikki on Jumalalle mahdollista. Kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Ja kun sulla on täydellinen luottamus Jeesuksen Kristukseen, niin sinun ei tarvitse mitään pelätä. Koska se täydellinen luottamus antaa sulle sen suojan kaikkea pahaa valtaa vastaan. Ja mitä enemmän me tunnetaan Jeesusta Kristusta, ja mitä enemmän meidän ymmärrys kasvaa, niin totta kai kaikenlaisia hyökkäyksiä tulee, mutta sä tiedät siitä, että se selviää. Koska sulla on siellä enkeli Gabriel ja Michael ja kaikki nämä kaverit ovat miekkojensa kanssa kosumassa näitä pahaa valtia pois. Eli niillähän on vain pikkusen voimaa. Se oli vain pieni osa niitä enkeleitä, jotka lankisivat. Eihän ne joka paikka ehdi yhtä aikaa. Mutta enkeleitä on massiivinen ja valtava määrä. Muistan, että mä olin Pohjois-Filippiineillä ja kysyin pastorille, että mä haluan nyt mennä semmoiseen paikkaan, mikä on tosi vaarallinen. Hän katsoi päästä jalkoon ja sanoi, että ei, että mä sanoin, että ei tämä mikään ei, mutta eikö sinullakin ole se luottamus Jeesuksen Kristukseen? Hän oli vähän niin kuin selkä seinään vasten. Hän sanoi, että no lähdetään ihan illalla, mutta ei ilmoiteta kenellekään, niin tuolla on semmoinen terroristien pesäpaikka, niin katsotaan mitä siellä käy. Ja niin me otettiin sitten pikku jeppi ja lähdettiin sinne pitkä matka. Ihan viidekossa. Ja hänellä oli kitaran mukaan. Mä en voi sanoa, että oli kitaran mukaan, koska mä en saa soittaa eikä laulaa, mä saan vaan puhua. Niin tultiin semmoisen pienen kylän
viidakon keskellä. Eikä sillä ketään ollut, mutta hän otti kitaran ja alkoi laulamaan. Ja minä sitten olin rekvisiittana siinä vieressä. Lapsia alkoi tulla kuuntelemaan. Niitä oli kohta siinä 100. Ja niin mä aloin sitten leikittämään niitä. Tein tuut junaa ja kaikkea tämmöistä on ainoa mitä mä osaan ja niin päin pois. Ja mä aloin kertomaan sitten Jeesuksesta, mä aloin kertomaan taivaasta, kuinka mahtava paikka se on. Että on olemassa se lasten päivä, siellä vaan lentää, lepatella ja tutkitaan galakseja ja ratsastetaan leijonilla. Ja ne on ihan kuin kissanpentuja ja norsut nostelee meitä ja enkelin kanssa lepatellaan siellä ja kaikki halusi taivaaseen, kaikki lapset. No sitten mä vaan sanoin, että no ei siihen niin yksinkertaisesti päästä, että pitää tämmöinen kaveri tuntee kuin Jeesus. Kuka? Mä selitin, kuka Jeesus on, että Jeesus parantaa. Että jos sä olet sairautta, jos sä olet onneton, hyvin traumatisoituneita lapsia kaiken kaikkiaan. Niin mä kysyin, että haluatko sä vielä ottaa sen, niin kun päästä taivaaseen sen Jeesuksen kautta, niin kaikki haluaisi. Ja yhtäkkiä siinä alkoi tulla aikuisiakin. Siinä alkoi tulla näitä konekiväärimiehiäkin. Mutta mä pistin äkkiä rukoukset pystyyn. Ja niin he pitivät sydämestään. Ja kun mä sulkivat silmänsä, kun mä katselin täältä silmäkulmasta, niin mä huomasin, että nämä terroristitkin pistivät käden sydämelle ja sanovat syntyisen rukouksen. Ja siellä syntyi monia monia sieluja, noin 100 sielua. Ja myöskin heidän äitinsä ja isänsä, koska heilläkin on lapsi. Eli mene sinne, minne muut eivät mene. Sillä sinnehän Herra haluaa meidät lähettää. Menkää maan pimeimpiin paikkoihin. Ei sun tarvi ajatella, että sä oot hento nainen tai mikä nyt sitten lienee, pitkä pätkä, vaihdevuotinen joku. Sen kun menet vaan. Ja eikö sun tarvitse todellakaan välittää, että mulla ei ole rahaa, sillä me tullaan siihen aikakauteen, jossa Herra voi siirtää sua paikasta toiseen täällä Filippus-lentoyhtiöllä. Yhtäkkiä zup! Huomaan tulevassa puolella jossakin Pukukukusaarella. Paitsi että vaihtovaatteet ei ehtinyt mukaan. Miehille tämä on paljon helpompaa. Ja tällä tavalla tämä evankeliumi on mennyt eteenpäin. No nyt mä vien 2 suomalaista leiriä siinä mukana niin tällä kerralla. Toinen on tämmöinen musiikkiterapeutti ja toinen on myöskin lapsityössä mukana. Ihmeellistä he lähtevät. Mä olen tietysti innostunut, koska mulla on kouluna, perustin näille köyhille ja suunnilapsille kouluja, koska heillä ei mitään mahdollisuutta käydä koulua. Ja mä aloin laskemaan, että kuinka monta oppilasta mulla oikeastaan onkaan, koska kouluvuosi on juuri alkanut. Mä olin hyvänä aika, niitähän on Filippiin, oli melkein 400. Aikamoinen määrä. Ja mulla on jopa ihan ammattitaitoinen musiikkiopettaja, mutta musiikkivälineet. Niin tämän takia mä kyselin sitten eräältä leiriltä, joka johti tätä ylistystä pari kertaa mulle, niin kyselin, mikähän olisi semmoinen sopiva musiikki, eli tehdään pajupillejä vai mitä näille. Niin hän sanoi, että ei, että vasta 3. luokalla, niin kuin hekin täällä Suomessa alkavat niin musiikkiharjoittelua, sitä ennen tehdään vaan käsillä ryhmäharjoittelua. Vasta sinähän tulet sitten mukaan opettamaan meille ihan ilmaiseksi ryhmäharjoittelua ja kaikkea muuta tällaista. Eli meille tulee varmasti hyvin jännittävä matka, että nyt suomalaisetkin näkee, mitä siellä oikein on. Eli siellä on paljon, esimerkiksi Manilassa on paljon lapsia, jotka elävät täällä hautausmailla. Katoliset rakentavat näitä katakompeja itselleen, missä on katot ja muut, koska täytyy olla hieno kytinki, kun menee niin kuin silleen kuolee. Että ehkä he kuolemien jälkeen sitä haluavat asua siinä, niin lapset valloittavat sitten nämä hautausmaat. Se on ihan kuin kokonainen kaupunkiyhteisö, missä on katuja ja katuminiä ja muita, mutta nämä vahvemmat tietysti saavat ne kaikkein parhaimmat paikat. Eli siellä on helppo julistaa evankeliumia. Ja samoin kaikissa muissa näissä slummikaupungeissa, joka saarella on erilaisia slummiyhteisöjä. Ja joillekin on äiti, joillekin on oma, joillekin ei ole ketään. Ja meillä köyhempi alue, niin sen traumatisoituneempia nämä lapset ovat. Ja mun tehtäväni, vaikka mä olen vain tällainen yksinäinen susi, niin kuin nyt sanotaan, ja en tiedä saanko paljon aikaa vai ei,
Mutta jos mä saan yhdenkin lapsen pelastuttua prostituutiolta tai sitten täältä terroristiorganisaatiota, silloin mä oon saanut tehdä mitottua. En mä voi taata sitä, että kaikki ne lapset säilyvät uskossa. Mutta tiedän sen, että mitä lapsena kylvetään sydämeen, niin se aina pysyy siellä. Ja siinä on moninkertainen määrä enkeleitä tuomassa ja vetämässä heitä aina siinä Kristuksen puolelle, koska Jumalan sana sanoo, että kohdun hedelmän minä siunaan. Esirukouksessa lapset eivät hukkaa joulu. Vaikka olisi kuinka alhaalla, niin Jumala aina tekee työtä heidän pelastuksensa tähden. Eli koskaan älä luovu toivosta. Niin mä tiedän, että kun mä 3 vuotta ovat mun seurassa, niin 3 vuotta, kun mä isken heihin tätä Jumalan sanaa. Ja jos mulla on jotakin ongelmia, niin kun nyt aina tulee näissä tämmöisissä lähetystehtävissä, niin mun tarvitsee kun soittaa opettajalle, että nyt tarvitaan rukousta. Ja siellä kun 400 lasta alkaa rukoilemaan, niin kuinka se on jotakin. Mä käytän niitä lapsia hyväksi, koska sana sanoo, että niillä on semmoinen niin kuin pikatie tuonne noin. Eikö niin? Ja mulla on sitten myöskin Papua Uudellakinialla 4 koulua. Se on niin kuin 1-3 luokka niin kanssa koulu. Ja sitten myöskin näillä Tyynen-Valtamerin saarilla on Tonnalla on kansakoulu ja sitten tämmöinen niin esikoulu. Ja samoin Fitsiellä Aukasta on nyt hinduille kristillinen koulu. Sekin on ollut saavutus. Yleensäkin tämä saanut luvan heiltä. Mutta kun on tarpeeksi köyhää porukkaa, niin ne ei enää kysy, kuka tekee ja mitä tekee. Ja tällä kertaa myöskin Filippiineillä niin on hyvin sairaita lapsia tullut mukaan. Opettaja juuri kirjoitti, että mitä ne teemme lapselle, joka on ihan sininen. Eikä jaksa liikkua, niin ilmeisesti hänellä on sydänvika. Niin vahvistin häntä, että Palawanin saarella oli vastaava tapaus, tämmöinen sininen lapsi, ja ei pystynyt hitaasti kävelemään, mutta siellä opettajat rukoilivat tämän lapsen puolesta, ja hän täysin parantui. Ja sen seurauksena hänen vanhempansa tulivat uskoon. Nämä ovat hyviä evankelistoja, nämä pienet. Se tulevat mun kouluni 3-vuotiaana ja lähtevät sinne 5-6-vuotiaana valtion kouluun. Ja muistan erään pienen tytön Palawanin saarelta, hän tuli sellaista yhteisössä, muun muassa oli muslimilapsia, mutta heitäkin oli koulussa. Ja kun hänelle opetettiin tätä Kristuksen sanaa ja auktoriteettia, me opetetaan auktoriteettia, niin hänellä oli tällainen juokko isä, hyvin väkivaltainen isä. Ja erään kerran hän oli siellä, isä oli nauttimassa alkoholia ja pelaamassa korttia kavereittensa kanssa ja tätä pikkutyttöä vähän hermostutti, että ei tämä nyt kyllä oikein mene kasmattassa näin. Ja hän puhui vaan tätä lokkia, mutta hän meni siihen pelihuoneeseen ja huusi, että nakarakamata! Se tarkoittaa, että nyt se loppu se ryyppääri Jeesuksen nimessä. Hän oli vasta 3-vuotias. Ja tuli sellaisella auktoriteetilla. Tämä isä katseli vähän aikaa hyvin väkivaltainen, että mitä tuo tuossa pois. No he kuitenkin jatkuvat sitä pelaamista ja taas tuli tyttö siihen ja nyt se loppu se ryyppääri Jeesuksen nimessä. Kaverit katsoivat, että no mikä tuo tyttö oikein on. Ja kun ei vieläkään tapahtunut mitään, niin tyttö tuli 3. kerran ja sanoi, nyt on komma Jeesuksen nimessä ryyppääminen loppu. Niin nämä pelästivät nämä kaverit niin paljon, että nämä lähti juoksemaan karkuun suin päin siitä pankumajasta. Ja isä jäi ihan yksin ja isäkin pelästi. Tänä päivänä isä on uskossa. Jos 3-vuotiaalla on sanoissa auktoriteetti, niin mitä me nyt sitten ollaan peloissamme kuin puku? Tuolta nurkan takana joku sanoo pöyli. Eikö niin? Vaan sanotaan Jeesuksen nimessä. Jeesus nimi on niin väkevä, niin voimallinen, kun ne mittas erilaisia sanoja tuolla, oliko se nyt Tel Avivissa, tämmöisellä mittauslaitteella, missä neulat vähän heiluu. Eri sanojen niin kuin voimakkuutta, niin ne neulat vähän niin piipatteli siitä. Sitten ne päättivät kokeilla, että tehdäänpäs koe tälle Jeesus nimellä. Ja niin nämä tiedemiehet sitten juutalaiset sanovat Jeesus sinne. Niin mittarit menevät, eivätkö ne, ei ollut enää niin kuin mitään, että ne meni yli sen, mitä mitataan. Ja ihmettelivät, että no on se merkillinen, tämä Jeesus nimi. Eli käytä sitä nimeä. Mulla on semmoisia liian pupusia aina, ja jos jotakin tapahtuu, me laitetaan päämme sinne piiloon ja odotetaan, että joku toinen tekee sen asian.
Jos minä olen kyennyt tekemään siellä Filippiineillä ja Pacific saarilla ja Papua Uudellakin, mikä on kaikkea kurvin paikka jotakin, niin kyllähän sinä pystyt tekemään myös jotain. Ensimmäisen kerran, kun menin Papua Uudelle Kinealle, ne odottivat mies, eihän tuo nimi Miettinen mitään sano. Midinen aina sanoo. Ne oli hirveän pettyneitä, kun sieltä tuli tämän näköinen. Ja mun piti olla vielä pääpuhuja. Konferenssissa, missä oli 60 hurjan näköistä mustaa kaveria. Ja niiden ulkonakin pelottaa. Katsovat päästä jalkoihin, että ethän sinä se ole. Mä sanoin, no mitä musta pitäisi olla? No se Midinen. Mä sanoin, kyllä mä oon se Midinen. Niin, mutta kun et sä voi olla, kun tuota sä on mies. Mä sanoin, että nehän mä voin muuttaa itseäni miksikään. Mä en voi tässä muuttaa itseäni mieheksi, tänne mä oon tullut. Ja, mutta ne on lähettänyt väärä ihmisen. Mä sanoin, että mä väärä vaan oikein, mutta tässä mä olen. Joka tapauksessa niin ei niillä ole muutakaan mahdollisuutta ollut, kuin antaa mikrofoni sitten minulle. Ja se oli sikälikin vaikeaa, että siellä oli, mulla oli 3 tulkkia, koska kaikki puhuvat eri heimokieltä. Ja se kesti, se tulkkaus. Ja sitten kun se tuli viimeisen luokse, niin se kesti. Tämä kaadaan, että nyt se tekee omaa saarnaa. Ihmettelin sitä, että tästä keskustellaan sitten tämän konferenssin jälkeen. Että jos mä sanon, että Jeesus on suuri, niin sieltä tuli niin kalmakanne, kalmahajakalla, mä otin täällä pitkäri, mutta toi ei ole, ei voi olla mitään. Ei voi kestää 10 minuuttia täällä. Ja yhden kerran, niin mä itsekin unohdin, mä kattelin sitten muualle ja mulla oli tytär mukana, niin se potkasi, mä äiti, se on sun huono. Mä unohdin jo, mitä mä puhun. Kesti niin kauan. No sitten tämän kokouksen jälkeen mä otin tämän tulkin ja sanoin, että kuule, että nyt mä haluan pistää sut järjestykseen. Että kun minä sanon jonkun asian, niin se sitten sanasta sanaa tulkataan. Tai sitten jos ei sanoja löydy, niin sitten tulkataan sillä tavalla, että se on suurin piirtein sitä. Hän puskahti itkuun. No sitä ei tämä nyt itkuaihe ole, mutta ei tässä omia saarnoja tehdä. Tätä on tarkoitus, kun mä puhun, niin sinä tulkkaat, jos sä haluat puhua erikseen, niin se sitten puhut erikseen, eikö niin? Jää itki hillittömästi. Ja mä sitten rupesin vähän luuduttaa, että no, et seuraavassa kokouksessa otat sitten vähän paremmin, että tulkkaat sitten niin sana sanaa. Ja sä sanoit, että minä tulkkasin sana sanaa. Mä sanoin, ei voi olla. Niin sitä sanoo, kun meillä on semmoinen kieli, jos se ei ole sanonut. Niin hänen pitää kiertoteitse kuvailla kaikki asiat. Ajatellaan, semmoinenkin kieli on olemassa. No mä olin tietysti nolo sen jälkeen. Mutta siellä istui ryhmä kuitenkin näitä pitkäsanaisia ihmisiä. Niin niillekin piti tulkata. Ja no kuitenkin Jumala alkoi tekemään ihmeitä. Jumala alkoi parantamaan ja hän alkoi pelastamaan siellä. Ja silloin ei enää kukaan kysy, että onko sä nainen vai mies. Vähän soittivat pääpaikkaan Australiaan, ne oli kuullut tämmöisen mission järjestelmän sillä ja sanoivat, että tämmöisen hyvän, mistä aikaisemmin lähettänyt tätä ihmistä. En sanonut naista tai miestä, mutta ihmistä kuitenkin. Ja siitä oikeastaan alkoi sitten työpako Uudella Kinealla. Siellä on 13 seurakuntaa ja yksi raamattokoulu. Seurakuntia syntyy niin paljon, että meillä on loppupastorit. Niin me koulutetaan niitä sitten. Ja meillä on todella ihmeellisiä asioita tapahtunut tämän raamattokoulun suhteen myös. Mä en nyt niin innostunut ollut siihen raamattokoulun perustamiseen, mutta pakkohan pastorit on saada jostain. Ja ennen kaikkea, koska halusin perustaa sen keskelle puskaa, minne ei mennyt tietä, missä ei ole valoja, missä ei ole mitään ihmeellisiä asioita. Ja siitä meillä kävi sitten kiva, semmoinen kiivas sanasota. Ja mä sanoin, että miksi te ette sitä pääkirkon luokseen perusta? Miksi teidän pitää mennä sinne monien kymmenen kilometrien päähän jonnekin tiettömille teille? Kun ei sinä ole tietä, niin eihän sinä kukaan edes osaa. Ja sitä paitsi, niin te kohta naulutte multa valoja sinne. Ei kukaan voi opiskella ilman valoja. No ei, kun Jumala sanoo, että se pitää siihen laittaa. No se kyllä, Jumala on nyt kyllä varmasti erehty. Ja sanoi, että on tullut profetiaa, että mä sanoin, kuule, että on erilaisia profetioita. Et joskus profetia on ihan okei, mutta joskus profetia voi olla vähän niin Ja nyt se tuntuu, että tämä on se Ja mä sanoin, että saanko mä niin nähdä tämän profetian? No he lähettivät sen faksilla. Ja kun mä näin sen profetian, että tämä on ihan selvästi tämä Ei se mitään jälkeen.
Kyllä tämä on niin määrä profetia kuin voi vaan olla. Siis Raamattu koskaan ei tietä, ei valoa, edes kunnolla pääse sinne. Ja tässä sitten sanotaan siis näin. Että se sisältää, niin kun, että sen raamatokoulu siellä tontin alla, niin oikein syvät kalat kalahtuu sille vettä lähemmallakaan. Ja ennen kaikkea, niin Jumala on luvannut, että ihan uudet nelivetoautot amerikkalaiset, jossa vielä ei ole penkeitä päällyksiä otettu pois, näitä muovipäällyksiä, niin tulee seikkailemaan siellä. Niin kuin amerikkalaiset tulisi jonkin puskaan. Ei varmasti tule. Ja sitten oli vielä jatko siihen, ja koko maailma himoitsee sitä aloita, että joo, mitä tehdä voisi sitä edes ilmaiseksi? Mä sanoin, että kuulkaa pojat nyt, että en tiedä kuka tämän on sitten antanut tämän profetian, mutta ei mene niin kuin nyt ihan jakeluun tänään. Mutta he olivat kuitenkin pitivät päänsä ja sanoi, että sano mitä sanot, mutta me uskotaan Jumalaa. No niin, sitten rakennettiin sinne. No sitten kun se oli valmis, niin sitten tuli tietysti kirjeitä, Anne, meillä on ongelma. Täällä ei ole valoja. Ei ole sähköä. Mutta tietysti lähti vihainen soitto sen, no mähän sanoin teille, että siellä ei ole sähköä. Mistä minä teille kompressori hommaan, kun lähin kompressori tunnin lentomatkan päässä. Ja kompressori saa pian lentokoneeseen. Ja sitä paitsi mun rahat olisi riittänyt vaan tämmöiseen käytettyyn kompressoriin, joka ehkä vuoden vaan kestää. Ja sitten tätä funtsattiin noin loogisesti, että mitä sinne voi lähettää, mitä voi tehdä, ja keksittiin, että aurinkopaneelit. No mä lähetin rahat aurinkopaneelille, niin siellä on aurinkoaine paistaa ja niin päin pois. No se oli sitten oikein. Ja mä ajattelin, että no kohta ne pyytää varmaan tieto sinne. No, sitä ei tapahtunut, sitä kuluu kuukausia. Sieltä tuli iloinen kirja. Profeetia on käynyt toteen. Mä katselin, että nyt en kyllä ymmärrä. Ja sanoivat, amerikkalaiset nelivetoautot ovat tulossa nyt tänne. En mä ymmärtänyt sitäkään. Mitä ne tekee puskassa? No sitten selittivät, että joo, täällä on hirveästi amerikkalaisia nyt, että ne on löytänyt timanttikaivoksen just täältä. Raamatukoulun alta ja nyt ja sitten näitä kaivinkoneita ja muuta ja niiden täytyy sähköt vetää ja tie. Jumalalle ei mitään ole mahdoton täytyminen. Päästi yksi mahdoton asioita muuttaa miettimieni. Joskus kaikki tuntuu niin onnettomalta, mutta Jumalalla on aina suunnitelma. Monta kertaa kun Jumala puhuu meille, niin meistä tuntuu, että eihän tässä ole mitään järkeä. Mutta Jumala näkee asiat jo eteenpäin. Ja hän tietää, mitä tulee tulevaisuudessa tapahtumaan. Ja monesti joku tulee kysymään, että anna profetia mulle, että mitä mun elämässä tulee tapahtumaan. En mä voi antaa kokonaista profetiaa kenellekään, koska ei Jumala paljasta koskaan kenellekään sitä täyttä kuvaa. Se on kuin palapeli. Sillä jos sinulle näytettäisiin joka ikinen pala, että okei, tämä tulee olemaan sun tehtävää ja muuta, niin jos mulla olisi näytetty koko mun tehtävä, niin enää minä olisi ikinä lähtenyt kaatopaikalle. Kuka hullu sinne menisi? Mutta Jumala palaa palalta niin kuin liikutteli ja laittoi koukut leukaan ja veti sinne ja itse asiassa se on ihan mukava olla. Joku kysyi multa tässä hiljakkoa, että no kun sä rukoilet ihmisten puolesta, jolla on mitä se nyt on, sika-influenssaa ja viruksia ja köhää ja kaikki sairauden kirjoumana tuossa edessä. Että miksi et sä itse koskaan sairastu? Sä voit itsekin tuumimaan, joo, miksi mä en tosiaan saa mitään sairautta? Ja sitten mä keksin, no eihän mä voi saada, kun mä oon kaikki bakteerit käynyt läpi siellä kaatopaikalla. Mulla on tullut luontainen immuniteetti. Eli jos sinä sairastelet hirveästi, niin kaatopaikalle vaan. Yksinkertainen parannuskeino. Ja vielä tästä auktoriteetista, että kun Mooses meni sen faaraon luokse ja sanoi hänelle, päästä minun kansani menemään. Hän samalla julisti, että Jumalan kuningaskunta on suurempi kuin Egypti. Hänellä oli auktoriteetti ja hän tiesi, että faaraon on pakko tehdä niin kuin Jumala sanoi. Mooses oli harjoitellut siellä 40 vuotta erämaassa jo. Ja tasan tarkkaan tiesi, mitä Jumala pystyy tekemään. Ja Jumala ei ole mikään semmoinen pahvikuva eikä pikkuinen kinasotilas, joka urhollisesti yrittää sitten näitä meidän asioiden kanssa
temppuja. Ja samoin kuin Danieliltä kiellettiin Babyloniassa kumartamasta ja kiittämästä hänen jumalansa, niin hän totteli Jumala ja jatkoi rukoustansa. Kuinka moni teistä olisi mennyt tekemään samaa? Varmasti moni suomalainen olisi siellä supissu vain. Siellä jossakin nurkassa ei vaan kukaan kuule. Mutta Daniel pisti kaikki ikkunat auki ja suureen ääneen julisti Jumala. Tämä vaatii rohkeutta. Meidän pitäisi vähän ryhdistäytyä. Ja selvästi näyttää, että me ollaan kristittyjä, ettei tarvitse laittaa mitään lappua tuohon noin rintapieleen, että helluntaa uskova Tiina Törttönen. Niin ihmiset tietää tuolla ulkona, että toi on uskova, jos hätätunen, niin siltä lukisi. Tuolla Laukaassa sanoin tämä asia, niin siellä tuli yksi taksinkuljettaja. Mä katsoin, että mitä siellä luki rinnassa, niin siinä luki, että Mika, uskova taksinkuljettaja. Hän oli kirjaimellisesti ottanut tämän sitten hommiinsa. No joo, Daniel, joka tapauksessa rukoili viisaudessa ja totuudessa ikkunat auki kohta Jerusalemia. Ja rukous voitiin selkeästi kuulla hänen hymylle kellarissa salaisuuksia supisemassa, niin kuin me usein itse tehdään, niin kuin niin. Vaan meidän pitäisi tuoda selväksi. Aivan samalla tavalla, mä muistan, kun mä tulin uskoon, niin mä kysyin tämmöisen kysymyksen, että mistä hänen uskovat oikein erottaa. Joku helluntalainen sanoi, että niiden silmät kiiluu. Mä menin heti katsomaan, että kiiluuko mun silmä. No en mä huomannut mitään kiilumista, mutta kiiluuko teidän silmä? Pitäis pimeessäkin kiilua jo. Mutta se varmasti tarkoittaa sitä, että meistä näkyy, että me ollaan uskovia. Että me ollaan valmiita todistamaan. Me halutaan herätystä, mutta me halutaan aina, että joku toinen sen tekee. Mm. Sitten me ollaan siinä vähän sivussa, tullaan joku toisen selän takana. Ettei me saada niitä hyökkäyksiä ja nuolia ja niin päin pois. Mutta Jumalan enkelijoukko on sitä varten, että he ottaa ne nuolet vastaan. Ja monenlaisia, jokaisessa seurakunnassa sijoinnin jälkeen, kun mä lähdin, on tapahtunut ihmeellisiä parantumisihmeitä. Semmoisia, että minäkin olen ihmeellinen. Pieniä isoja. Erässä seurakunnassa, niin en tiedä keski-ikä, että oli semmoinen, minäkin olin nuori tyttö siinä seurakunnassa. Ehkä se oli semmoinen 80 tai 70, mutta siellä riitti niitä sairaita. Ja kun mä huomasin eräs leidi siinä aika edessä, hän kiemurteli tuskaisesti ja tuskin pystyi niin kuin siinä istumaan, kun hän tuli eteen, niin hän sanoi, että on joka paikka kipeä, joka paikka monta vuotta kärsinyt, monta vuotta. Hän nippanakka pystyi sinittelemään ja hänellä oli niin kuin luustovikoja ja olkapäät oli rujoja, mitä kaikkea hänellä oli, kun rukoili hänen puolestaan. Ja näkin oli sitten pettynyt, kun hän oli semmoinen pettynyt ilme siinä ja tuntui, että mitä ei tapahdu. Ja hän lähti siihen istumaan yhtä kivuilleen kuin ennenkin. No mä sitten jatkoin sitä rukousta yhtäkkiä se leili vaan hyppäsi sieltä ja sanoi, mun kaulani, mä oon parantunut. Eli se tapahtui siinä penkissä. Eikö ole kiva, että kun ihminen lähtee kokouksesta, niin sillä hän ymmärtää, että Jeesus tekisi. Ei niin kuin kenenkään, ei tyytä, että kenenkään ihmiseen. Sitten siellä tuli yksi leidi, joka sanoi, että viime kerralla rukoilit minun polvien puolesta, kun ne oikein pystyi liikkumaan. Ne parantui, mutta tapahtui jotain muutakin kummallista. Mulla oli tuossa reidessä iso suonikohjut, niin ne oli hävinnyt. Sitten herra parantaa suonikohjutkin. Ja tarkoitus on, kun joku kokee parantumisen, että sä lähdet heti liikkeelle ja rukoilit myös muiden puolesta. Ja erässä seurakunnassa niin leidi parantui vakavasta selkäviasta. Hän oli sairas eläkkeellä ja hän innostui siitä niin, että hän kertoi siitä sitten siinä käytävässä, että hän, tästä on kaksi vuotta, mutta hän edelleenkin kertoi. Ja tekee sellaista työtä, että nostelee niin kuin, näitä, onko se jossain vanhakodissa tai jossain. Mutta hän sylistää nyt evankelioja ja innostui niin hirveästi. No siinä käytävässä kuitenkin innostui, että kivut lähti. Ja siihen köpötteli yksi vanha mies ja siellä oli joku kasvanut, että no lähtisikö hän minustakin, kun sinä kerran olet parantunut. Ja no minä siis jatkoin siinä sitä rukoussanoa ja niin päin, kun sen tieni, mitä siellä käytävällä tapahtuu. Niin hän sitten laittoi kätensä tämän sairaan päälle. Ja tämä mies tuli todistaa, että mennään parannuisiin. Eli jos sinä tulet parantuneeksi, jatka. Laske sinä kätesi sairaston päälle. Sehän on kaikkein yksinkertaisin lahja.
Ei tarvitse tehdä mitään, koska Jeesus tekee kaikki. Mm. Sinä vaan tätä läpylää laskistelet sitten. Ja ei sinulla mitään vastuuta siitä, koska hän näitä parantumisia tee. Se on vähän päivällistä kaveritten homma. Jos sitä vähän missaa tässä näin ja hutilyöntejä tulee, niin eihän minä ole vastuullinen siitä. Mm. Tai minussa on mitään voimaa, se on tuolla taivaassa. Sillä hetkellä mä ajattelen, että minä en ole tarpeeksi voidut. Minä en voi tehdä tätä nyt niin, kuule tulee äkkipudotus. Koska sinä kuvittelit, että sinä itsessäsi saat jotakin aikaa. Ja näinhän se on ihan kaikkien näiden lahjojen kanssa. Mä uskon, että jokaiselle meille on annettu myöskin viisauden sanat. Me ei enää huomata, kun sitä tulee meidän suusta. Naisten suusta voi tulla kyllä vähän ohilyöntejäkin. Mutta oltaisiin niin kuin Daniel. Ja kun Jumalan kirkkaus täytti leijonien luolaan, niin eivät enää muistaneet nauttineensa ihmisen lihaa. On paljon sanottu, että vahvat enkelit pitelivät leijonan suuta kiinni, etteivät ne hyökänneet uhrinsa kimppuun. Mä en usko tähän. No tietysti me tiedetään tämä vasta taivaassa, mutta mä uskon, ettei enkeleitä tarvittu siihen asiaan. Ei mitään voimaa eikä mitään pinnistelyä. Tästä pidetään. Että varmasti leijona rimpuilee siellä, että pääsee syömään Danielit. Mä en usko, että se näin kävi. Vaan mä uskon, ettei asiaan tarvittu voimaa. Eläimet vaan palasivat sen alkuperäiseen luonteeseensa, mikä oli paratiisissa. Ajatelkaa. Hirveen hieno innostustieto. No niin, en mä tiedä, oletko sä kokenut häipykäisesti maistaa sitä Jumalan kirkkautta. Mutta pienikin pisara siitä muuttaa sut semmoiseksi lempeäksi. Ja kun sä saat oikein sitä hengenvoitelua, niin velatkin tuntuu saavutettu. Ihana olo. Sä et kenelläkään voi olla vihainen kenellekään. Kaikki on niin ihmeellistä. Ja ei ole kateutta, ei ole vihaa, ei ole anteeksi antamatta, kun siinä vaan löpkyttelit ja kaikki on. Kaveri voi pyytää sinulta mitä vaan, joo, tuossa on vielä löpytti. Sä et voi olla kaunainen ja katkeru. Ja mä en usko sinua, jos sä sanot, että sä elät Jumalan kirkkaudessa, jos sä et ole leveä. Tää on totta. Jotakin on silloin mennyt ohi. Sillä kirkkaus tuo sulle rakkauden ja lempeyden. Sä et silloin saata olla kateellinen, sä et saata olla aggressiivinen. Vaan pyrit täyttämään Jumalan kirkkaudella, koska se on Kristuksen rakkautta. Se on Jumalan läsnäoloa. Siinä on niin ihana, ihana kellua. Mulle tehdään paljon vääryyttä, kun on tässä tämmöisessä pulpetissa, niin se on kiva aina niitä nuolia sieltä. Silloin kun mä aloitin täällä Suomessa työn, niin jopa minua varten kokonainen haukkumapalsta internetissä perustettiin. Minä olen suurtaan onnellinen siitä, minä otan huomioon. 2 vuotta tämä kesti. Ja sitten joku tuli sanomaan mulle, niin mun poika tuli sanomaan, että en ole siellä Australiassa, että äiti, sä oot päässyt oikein hyvä listaan nyt. Mihin listaan? Kato, täällä on tämmöinen lista joku tehnyt siellä Suomessa. Tässä lukee, että nämä henkilöt ovat harhaoppisia. Benny Hinn, Reinhard Bonnke, Joyce Meyer, da-da-da-da-da-da-da. Sitten siellä oli lopussa Anne Vihkinen. Wow! Ne huomioit! Ajattelin, että mä oon tämmöinen isoissa joukko. Mä oon nää pikkuinen salatilehti siellä, jossa isoja voileipiä välissä. Tää on mahtavaa. Kun ei ne vaattais mua pois sieltä. Mä tiedän, mitä on olla semmoinen pieni salaatilehti. Mä olin tuolla Luxissa kerran pitämässä 1,5 viikon seminaaria. Ja sitten siellä jotenkin kävi näin, että siellä oli iso mies. Se oli semmoinen kuuluisa pastori tuolta Saksasta. Ja sillä oli monta kirkkoa ja monta 100 000 jäsentä. Ja sitten siellä oli vielä nettikirkko 4 miljoonan ihmisen. Ja se kyllä tiesi, kuka se oli ja ihan hyvä se muuta oli. Ja sitten oli Kanadasta oli yksi puhuja ja silläkin oli isot hommat. Ja sitten oli sellainen, jota kukaan ei tuntenut. Ja nämä isoiset katsoivat minua, kuka sä oot. Mä sanoin, no mä vaan jotenkin silleen
niin vaan niin kuin kutsu. No sitten alkoi riitelemään vuoroista. Ja mä asuttiin sun vanhassa linnassa, mä olin aina halunnut asua linnassa, mutta mä en tiennyt, että vanhat linnat on komeisia, mutta joka tapauksessa se oli ihan mukava edes kerran olla linnanneitona. Niin mä alkoi tappelemaan vuoroista, koska mä olin saanut iltavuoron, se oli kuulemma niiden mielestä kaikkein paras. Ja siitä tuli saksalainen tämä seminaarin järjestelijä ja sanoi, että on kauhean nolo nyt, Anne, mutta aamu- ja iltavuoro on kaikkein paras. Ja nyt nämä kaksi taistelee näistä vuoroista ja ne ei kumpikaan suostu luopumaan, että joko aamu tai ilta ja sulle on määrätty nämä, että noin niin kuin silleen ilmästä sanoi, että aijaa, kyllä me ihan vapaaehtoisesti otan iltapäivävuoroja sinne. Tai vaikka aina iltapäivä, kun ne ajattelee, että iltapäivä ihmiset nukkuu. Ja se oli semmoinen, että siellä saa olla, se oli hotelli myös, että siellä saa olla yötä ja kaikkea silleen. Niin kuka sitä nyt jaksaa yleensä lounastunnin jälkeen tähän kokoukseen tulla. Sitten joo, okei. No sitten kävi kuitenkin näin, että kun me aloitettiin, niin sieltä tuli Sveitsistä, Italiasta ja Ranskasta tuli näitä ihmisiä, niin se joka sai sen, oli nyt saksalainen, niin se sai sen aamuvuoron, joka oli niin kuin aloitus, niin eli ihmiset olivat ehtinytkään vielä siihen. Se oli aika harvakseen näitä. Ja mä ajattelin, että hyvä, että minä sitä saan. Ja no sitten mulla oli tähän iltapäivävuoro. Ja odotti, että no ei nyt vieläkään ne ihmiset ole ehtinyt sinne, mutta se oli ihan täynnä. Ja no siinä meni vähän aikaa, kun oli ranskalainen tulkki ja oli saksalainen tulkki ja mun piti saada englanniksi. Ja saksalainen tulkki yksinkertaisesti unohti aina, mitä sen piti sanoa, se oli hirveän huono tulkki. Ja voi ei, että tulkki on, kuka on tulkkina, se on tosi tärkeä asia. Se voi joko vesittää sen koko homman. Ja tai sitten nostaa sitä. Tai sitten ranskalainen tulkki oli hyvä, se niin kuin valuu siinä koko ajan sitä mukaan, kun puhuu. Ja kun 15 minuuttia oli mennyt, mä että ei tästä mitään tule. Ja mä sanoin herralle, että herra, tee jotakin. Nyt nämä menee ihan pipariksi nämä hommat. Että saksalainen, kun siellä oli saksalaisia paljon puolella, niin näin ei ymmärrä mitään. Ja tulkki kysyi, että mitä se taas sanokaan ja tästä ei tule mitään. Ja tee jotain. Puutu nyt tähän. Herra puuttu. Yhtäkkiä selkäni humaus ja ihmiset alkoi kaatumaan maahan. Siellä ihmiset alkoi, se oli vähän samanlainen kuin tänäkin, mutta ilman noita rakkusia. Jotkut alkoi vierimään ja vaikka mitä alkoi tapahtumaan, ylistysliideri, joka oli odottanut siellä tämän pienonsa ääressä, putosi yhtäkkiä penkiltä ja alkoi tuolta alta soittelemaan jotakin. Tämäkin vielä. Ja hänestä tuli kuin autona. Ja saatoi kiertämään sitä, että ei tämä voi olla totta. Siellä oli totaalinen kaos. Ja tämä kanadalainen putosi, hän oli hyvin laajapinta-alainen, niin hän putosi siihen maahan ja alkoi vierimään. Ja saksalainen oli ainoa, joka istui hyvin tuiman näköisenä. Mitä täällä tapahtuu? Sitten sanoin herralle, että herra, sinä tilaat minun kokoukseni. Minunhan piti nyt esitellä, että mitä minä osaan, ja täällä ei kukaan kuuntele, kaikki vierii pyörin, on tuolla tuolilla. Kukaan ei kuuntele, kun minä olen valmistanut semmoisen teologinen saarnan, että jotakin minä osaan. No ei kukaan kuunnellut. Tulkki istui siinä ja toinen tulkki istui siinä, minäkin sitten kävin siihen, kävelin puoleen väliin siihen ja ihmettelemään, että no ei mulla mitään tekemistä täällä. Seisoskelin siihen ja ihmettelin. Että merkillistä täällä tapahtuu. En minä tuntenut mitään. Että mä ajattelin, että ootko sä sitten, mulle tuli niinku kateus niitä ihmisiä kohtaan, että onko mä jotenkin jäänyt niinku syrjään? Onko mä luovio tai jotain, kun mulla ei tapaa yhtään mitään? Ja kaikki muut pyörii jossakin. Ja sitten mä näin, että eräs leidi alkoi, hän putosi maahan ja alkoi vierimään, ja sitten alkoi tekemään kuperkeikkoja. Ja se meni niin pehmeästi ja niin nätisti. Ja jotenkin minulta vaan tuli tämmöinen huokaus herran puoleen äänetön, että voi kun minäkin osaisin tehdä kuperta, että mä en muuta koskaan osannut tehdä, mutta olkaa varovaisia, mitä sanotte levalle. Yhtäkkiä kun se leiri tuli minun luokseni, hän nousi pystyyn ja hyvin varovasti tuli ja kosketti. Ja mä ajattelin, että mitähän tässä oikein tapahtui. Ja sama putosin maahan. Ja aloin, kun mä olin siellä ylempänä, niin mä aloin vierimään tätä. Ja mä näin vaan, kun mä tulin sitä lavaa kohta, mä näin sen saksalaisen kauhistuneet ilmeet.
Ja mä ajattelin, että nyt mä olen kadottanut kaiken tämän reputationin, kaikki mitä mä yleensä oli, mitä jotain järkyttävää. Ja sit mä ajattelin, että mä törmään tuohon lavaan, mikä tuossa on niin luonnollista, kun se menee niin alamäkeä, niin sä silleen. Ehkä tämä korjautuu tästä, että enhän ymmärtää, että mä vaan sen takia vierin, koska se on semmoinen viettävä. Mutta kun mä törmäsin siihen, niin te ette ikinä usko, mä voin mennä ylöspäin. Ja mä olin aina sitä ennen ajatellut, että toi yhä pyöriminen, mitä se nyt on, niin ihmiset teitä itsestään ja silleen, niin voin vakuuttaa, että kukaan ei voi pyöriä ylöspäin. Ei mulla enää mitään kirkasta sen jälkeen ollut. Jälkeenpäin niin tämä kuperkeikko ja heittelevä leidi tuli sitten mun kanssa juttelemaan varovasti, että hän pyytää hirveä anteeksi. Hän koski niin kuin sinua, että sä oot kuitenkin niin pääpuhuja. Ei, mulla oli aika mauskaa, en mä muista tiedä. Mutta mä sanoin, että mä ihmettelen sitä, että kun sä pystyt tekemään, että sä oot tosi semmoinen niin kuin notkee. Ja hän sanoi, että eikö hän on lääkäri, hän on erikoislääkäri vielä, ja hän on selkävika. Mä sanoin, että ei se kyllä nyt ainakaan ole. Ja sitten mä sanoin, että kuka on tuo tumma kaveri, joka tuossa soitti. Sitten se on hänen miehensä. Ja heillä on kirkko tuolla Makonissa. Ja täällä on niin kivaa, että tulisit se puhumaan sinnekin. Ja tästä alkoi sitten koko mun ranskan homma. No, siitä oli tietysti seuraavaksi, että kaikki nimenomaan halusi tulla ne sinne iltapäiväkokouksiin. Jumala voi sekoittaa kaikkien ihmisten piirustuksen. Ja mä aina sanon, että tee mitä tahansa, minä en välitä. Mä vielä odotan sitä, että tästä vaan lentäisin tuonne kattoon sen lampun kohdan. Semmosta on tapahtunut. Mä tunnen erään evankelista, joka nyt on poistunut jo taivaan kotiin, niin hän kertoi mulle tällaisen tapauksen, kun hän joutui matkustamaan sieltä Queenslandista, joka on siellä pohjoispäässä, Australian toisessa päässä, joutui matkustamaan toiseen päähän. Siellä oli jonkun kuuluisan puhujan telttakokous. No, hän oli arvioinut sen matkan väärin. Ja se kesti ja kesti ja kesti. Ja kun hän viimein pääsi sen kokoukseen, niin se oli niin täynnä, että hän ei nähnyt mitään. Siellä oli isoja miehiä oli siinä hänen edessään ja hän on semmoinen 1,55 m pikkuinen napikka. Hän yritti hyppiä ja sanoi, että herra, minä olen tullut 15 tuntia tänne, mä en näe edes sitä puhujaa, niin kuin se yleensä tärkeää olisi. Niin yhtäkkiä näki ihan kirkkaasti. Ja nyt kävikin näin, että kaikkien päät oli kääntynyt häneen päin. Herran enkelit, mitä olivat nostaneet hänet. Kaikkien harteiden yläpuolella. Hän seisoi ilmassa. Kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Jos sulla on luottamus Herraan, niin pyytäkää, anokaa, niin se teille annetaan. Me suomalaiset ollaan vain hujoja anomaan. Me aina sanotaan, että no jos nyt kävisi näin sulle jotenkin, kun se siitä, kun sä tätä Irakin sota ja Afganistan sota järjestelet siellä, että jos pikkuinen väli tulisi mulle, se on pikkuinen, että jos sä nyt joutaisit. Mutta sillä tavalla me niin kuin pistetään Jumala semmoisen pikkuisen korrasia, ihan kun se ei mitään voisi tehdä. Jumala on niin suuri, että hän pystyy sun hiuksetkin lukemaan. Ja Suomessa on tosiaan helppoa. Eli kaikessa on harmonia tässä elämässä. Jumala on luonnonti luonut ja auktoriteetin myöskin yli luonnon voimien. Ja kun tämä taivaallinen kirkkaus laskeutuu maan päälle, niin silloin sä voit julistaa Jumalan kuningaskuntaan käsillä. Ja kun teet sen, silloin luonnon voiminkin on kumarruttava. Mulla on siitä paljon esimerkkejä, mutta niitä on näissä kirjoissa. Ja mä voisin kertoa tämmöisen esimerkin niin kuin luonnonvoimista. Se tapahtui tuolla Californian Academy of Science. Ja siellä on semmoinen tohtori Bernie Krause ja hän tutki metsää ja sen ääniä. Ja huomasi, että cottonwood, eli ne on semmoisia puuvilla puita, niin ne osasivat laulaa. Hänellä oli tämmöinen äänilaite ja ihmetteli, että puut osaa laulaa. Se oli kuin sinfonia. Ja
Niillä oli hauska harmoninen musiikki, jonka tarkoituksena oli houkutella hyönteisiä puuhun. Jumala oli luonut tämän näin. Ja tämä tutkimus osoitti ennen vuotta 1988, kun puun hakkuut alueella aloitettiin metsässä, oli tuhansittain ääniä. Ja huolimatta siitä, että tämä puun hakku oli valikoivaa, niin kuin meillä täällä Suomessakin on, niin sä tuskin näet, että mistä on hakattu puita. Niin tästä ei voitu edes tietää, että mistä näitä puita oli otettu. Silmä ei pystynyt erottamaan puunhakkuualueita maisemassa. Niin kun näitä ääniä mitattiin, niin äänet oli puolella vähentyneet. Joku harmoni oli niin kuin rikkoutunut siinä. Jumala on laittanut kiveenkin ääni. Niin kuin sanotaan, että jos et sinä kerro, niin minä pistän kivetkin huutamaan. Niin kuin teidän keho kuulee myös. Ja nythän on tiedetty myöskin todistanut tämän näin. Eli ole tarkka siitä, mitä sä puhut sulle itsellesi. Jos sä puhut koko ajan masentavia asioita, niin sun keho kuulee ja sinä masennut. Jos sä puhut koko ajan asioita, että ei minusta mihinkään ole. Mä oon suomalainen. Voinko mä olisin syntynyt ruotsalaiseksi? Mä oon syntynyt Ruotsissa. Niin. Sun pitäisi sanoa, ihanaa, kun mä olen suomalainen. Ei, mä olen ruotsalainen. Mut mä oon suomalainen jo. Jumalalla ei ole niinku erikoissuosikkeja. Me itsessämme pistetään vaan nää, niinku, painetaan itsemme alas. Jokainen kansakunta on arvollinen. Jokainen ihminen on tasa-arvoinen. Jokainen ihminen on kaunis. Ja kun sä oot Jumalan kirkkautta täynnä, niin sä oot kauniimpi kuin Miss Universum. Eikö niin? Puhu itsellesi näitä hyviä sanoja. Puhu itsellesi, että minä onnistun, minä pystyn tekemään tämän asian. Äläkä puhu itseäsi suohon. Sä puhut itsesi masennukseen. Sä voit nousta masennuksesta, koska sun keho kuulee, sun aivot antaa signaaleja sun sydämelle ja koko keholle. Ja kun sä puhut negatiivisia asioita, sun keho, immuniteetti laskee ja sä sairastut. Mä oon kokenut monia sairauksia sellaisia, mistä lääkärit ovat sanoneet, että ei tästä ole enää toivoa. Kuolema on edessä, mutta niinhän sinä sanot. Mutta mun Jumalani sanoo ihan toista. Koska minä muistan sen destinisen kohtalon, jonka Jumala on antanut minulle. Mä en siitä luovu. Mä tiedän sen, että mulla on tämä kohtalo ja mun pitää tehdä tämä näin. Kuolema ei voi sitä ottaa pois. Sillä sillä ei ole valtaa siihen, mitä Jumala sanoo. Niin sinä puhut myöskin samaa asiaa. Ja mä tiedän sen, että Jumala tälläkin hetkellä parantaa täällä. Ja koskettaa teitä. Mä tunnen sen oikein käsissäni. Aina kun on Jumalan parantava voima läsnä, niin on 1000 neulaa on sun kädessäni. Joskus se on epämiellyttävääkin, niin mä tiedän, että nyt on parantuminen alkanut. Missä ikinä sitten istutkin, niin en tiedä. Niin Jumalan enkelit työskentelevät siellä. Täällä on mittaamaton määrä enkeleitä, ja nyt ne on saanut käskyn teistä. Parantaa, ottaa masennukset pois ja laskea kirkkaus tänne. Ja tämä oli niin kuin se, mitä mä halusin sanoa. Ja jos sä et todellakaan tunne Kristusta, niin nyt on hyvä päivä tehdä tilit selväksi Jumalan kanssa. Silloin huomisesta sä tiedät, mitä tahansa voi tapahtua. Varsinkin tässä muuttuvassa maailmassa. Niin täällä on näitä työntekijöitä, sä voit tulla heidän kanssa juttelemaan, jos kynnys on liian korkea tulla tänne näin. Mutta älä jätä sitä myöhäiseksi. Mä voin vakuuttaa, että elämässä on aika mielenkiintoista. Kun tulee uskoon, niin ei ainakaan tappavan tasasta. Jos on tappavan tasasta, niin sun uskoelämä on jotain vikaa. Eikö niin? Ja mä en tämän kummempia tässä puhu. Mä toivon, että te saitte tästä jotakin. Ainakin teidän uskon ja taso olisi noussut. Ja en tiedä, mihin Jumala teidät lähettää, mutta tuolla on Helsingin kadullakin tilaa julistaa evankeliumia. En mä nyt tarkoita sitä, että menette sinne, että you know, Jussi Julkunen helluntaiserkosta päivää, niin nehän on jo 100 metrin päässä tuolla juoksemassa karkuun. Käyttäkää viisautta, olkaa juonia ja rukoilkaa sairasten puolesta. Mulla on tällainen tiimi ja sitten minun tiimi olen, mutta käynyt mun yhdistysrukouskokouksissani jo monien vuosien ajan tänne nuorten tiimiin. Ja he lähtivät tämän Priskaaneisen sellaisille alueille, mitkä on kaikkein mustimpia alueita.
He julistivat siellä Jumalan sanaa rohkeasti. Ja mä sanoin, että kyllä tässä täytyy jotain muutakin olla. Rukoilkaa sairasten puolesta. Jumala antoi heille oikein näin, että tuossa tulee sairas, tuossa tulee sairas. Kuulkaa, ihmiset on parantunut syövästä, selkävioista, kasvaimista. Ja kun he kokevat tämän parantumisen, niin silloin on helppo ottaa Kristus vastaan. Niinhän Jeesuskin kertti ihmeitä. Jos se kertaisi Jeesukselle, niin se pitäisi kertoa myös meille. Eikö niin? Käyttää näitä samoja metodeita. Aamen. Nouskaapas ylös. Ja mä rukoilen nyt tämmöisen yhteisen rukouksen kaikkien puolesta. Ja siunaan teitä kyllä sitten kaikkia niitä, jotka haluaa, niin siunaan teitä myös erikseen. Ja mä toivon, että kun on tällaisia, jos on vanhempia ihmisiä, niin että antaisitte vähän tilaa niin kuin heillekin. No saa vanhempi, joo, okei. Sulkakaa silmänne. Ja jos te olette sairaana, niin laittakaa sairaanpaikan päälle käsi. Sillä Jeesus tekee sen, ei minä. Kiitos rakas taivaallinen Isä. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja veren voimassa. Tässä Jeesuksen nimessä on autoriteetti yli sairauden, yli ongelmien. Kiitos, että tänä päivänä ongelmat ratkeavat. Herra, sinun voimasi laskeutukoon tähän saliin. Voi ottakaa vastaan Herran kirkkaus, koska se on täällä ja Herran parantava voima. Tuli sitten millä tavalla tahansa teille. Kiitos Jeesus. Ylistys, ylistys sinulle. Kiitos, että olen vastaan parantumisen Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ei ole kyse siinä, mikä on sairaus, sillä Jeesuksen nimi on yli sairauksien, yli ongelmien, yli masennuksen ja kaiken sen ekonomisen onnettomuuden, joka sinua ehkä kontaa. Kiitos Isä, että jos täällä on joku, jolla on luustosairauksia ja selässä ja välillä ongelmia, niin sinä kosketat häntä tällä hetkellä. Ja polvi niiden Jeesuksen Kristuksen nimessä. Selkäraha-ongelmia. Kiitos Jeesus. Astmaakin. Kiitos Isä, että aukaisit nämä keuhkot ja tiedot. Kiitos Isä. Riippuvaisuuden henki Jeesuksen Kristuksen nimessä ulos. Jollakin on riippuvaisuuden henki. Hän on niin kuin kiinni kaikissa aineissa ja kiinni kaikissa sellaisissa, missä ei pitäisi olla. Kiitos Isä, että annat voimaa. Kiitos Isä, että syöväsolut katoavat Jeesuksen Kristuksen nimessä, millä jo osittaita arvaa tämä entinen kehossa. Kiitos, että vahvistat sydäntä. Vahvistat jonkun sydäntä tällä hetkellä. Kiitos Jeesus. Ja mitä moninaisia sairauksia ihmisillä on ja ongelmia. Kiitos, ettei kenenkään tarvitse lähteä täältä pois pettyneen. Vaan sinä voit koskettaa häntä yöllä unissa. Ja Herra huomaa yhtäkkiä, että seuraavana päivänä, että mihin ne vaivat katosivat. Jeesuksen nimessä, aamen.